Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes, niin kuin otsikkokin sanoo, niin tänään lähdetään laittamaan pusseja paikalle. Eli ei kun rälläkkä kättä ja pusseja kiinni. Siinä ne nyt ois. Isot tolopat ja niihin hitsattuna ne Airlift Performancen toloppien alaosat, niin ei se siinä. Ruvetaan ottamaan ne tuosta, pistetään tolopat paikalle ja pistetään nämä toloppiin kiinni. Sitten ruvetaan ottamaan renkaat irti, nostetaan keula ilmaan ja ruvetaan sitten suunnittelemaan etutoloppien vaihtoa. Sieltähän se höplähti irti. On vaan tyhjiä tän. Mistähän me vejettä ne paanen ilmalet? No ei tiedä vielä. Aika näyttää. No niin, vielä näkyy olevan märkää tuo. Tai ei märkää, mutta vähän pehmyttä tuo muoli noissa tolopissa. Niin sitten tällä väliin tehdään jotain täytehommaa, kun ne kuivaa. Ei kehtaa sen takia kiirehtiä ja asentaa sitten. Eli jarrulevy. Tarkoitus olisi ottaa tästä rasvat pois. Sitten tuolla sinkkimaalilla maalattaa nämä. Ja tältä sisäpuolelta kanssa nämä, että tämä ei ruppeisi ruostumaan. Nyt se olisi putsattu, niin laitetaan tätä ihan sinkkispreitä. Tässä on niinku pohjamuoli ja pintamuoli samassa. Niin jospa se vähän sitä ruostumista hias. No niin, kokeillaanpa onko se sen verran kuivanut. Ei tämä ainakaan enää tahmea oo eikä tänne jää sormenjälkiä. Niin nyt se on siinä ohjeen mukaan pistetty. Tuolta holokin reunasta tuohon pussi alareunan 12,5 senttiä. Jep, se on ihan jees. Siltä se näyttää nyt niin sanotusti valmiina. Tosiaan pensselillä muodattu. Mutta tuosta ei juuri erota, että sitä toiseen hitsattu. Eli kiitos Mikolle, älyttömän hyvää saumaa tuli. Sinne se uppos. Sitten ei kun rojuja paikalle. Nostetaan jarrusatula pois. On. On kummonen homma. Se on parempi tässä vaiheessa pistää vielä tuo letku paikalle. Äsken pistettiin jo autossa ollessa, kun joku unohti se.
kun se pistää nää etukäteen, niin se on huomattavasti helpompi homma tässä pöydällä. No niin, nyt päästään muokkaamaan sitten näitä takakynkkiä, että saadaan pussit passaamaan siihen. Eli ohjeen mukaan 24 milliä pitää olla tältä juuresta tähän huipulle. Eli se käytännössä tarkoittaa sitä, että jouduttaa ajamaan semmonen tämän kokoinen laisti pois. Eli käytännössä tuo pyöristys tuosta päästä. Muuten se jää se pussi kiikkumaan siihen. Eli ensin pohjalle tulee tämmönen lautanen. Ja sitten pussi päälle. Niin nyt kun se on liian pitkä, niin tämähän kiikkuu tässä ihan ja se kaikki paino jäisi niinku tähän kuppiin. Niin nyt sitä lyhennetään sitten, että se mahtuu se tappi kokonaan sinne sisälle ja sittenpä se pussi istahtaakin nätisti tämän koko lautasen päälle, niin ei sitten jää keikkumaan siihen. Mutta ei siinä ruveta merkkaamaan kohta ja ajettaa rälläkällä se ja siistittää ja maalattaa sitten tuolta sisältäkin. Ei ruppee sitten ruostumaan. Ei kun siis rälläkkä laulamaan. Eli nyt se on käytännössä sen näköinen ja nyt jos kokeillaan. Tuo siihen päälle. Pussi siihen. Ennenpä se ei siinä lokatakaan. Elikkä siis nyt se on sopivan mittainen ja paino kohdistuu sinne minnekä sen pitää. Eli sitten maali siihen, siistittää ne. Ja sen jälkeen ruvetaan sitten ottamaan entisiä kynkkiä autosta pois ja nakattaa uudet tilalle. Juu! Siinä ruppes olemaan kynkätti kohta puoli irti. Tosiaan ne kun pitää vaihtaa nyt samalla, että saadaan levyjarrut taakse. Ihan perusilman alusta asennuksessa niitä ei tarvitsisi käyttää pois vaan. Me nyt käytetään tosiaan samalla kun vaihdetaan ne levylliset kynkät, niin eikö sieltä vaan pultit auki ja kynkät pois ja ruvetaan sitten tekemään jousilautaseen tilaa, että saadaan ne ilmaletkut sieltä läpi. Nyt ne on kynkät ruovastu irti. Mulla on tässä tämmönen pieni déjà vu fiilinki päällänsä. Ihan niinku ois viime talvena suunnilleen sammoihin aikoihin tehty tämä ihan sama homma. Paitsi silloin vaan ei jäänyt takaa akseli paikalleen. Silloin otettiin se ihan koko morkulana pois, mutta siellä on nuo yläpiät. Noin. Seuraava homma, mitä ruvetaan tekemään, niin katsotaan onko nämä sopivan mittaiset. Jos ne on liian pitkät, niin lyhennetään. Ja sitten tänne ulkopuolelle, niin tuohon kohin suunnilleen tulee reijät molempia, saadaan niistä ne letkut läpi. Tuohon pistetään tuo lätkä ja suurin piirtein saisi suoraan olla. Ja siihen on ympyrän kohta merkattu, niin siihen pidetään jäljet ja ruvetaan kohta siihen tekemään reikä. Noin. Kello on sen verran, että jatketaan huomenna aamuna. Ruvetaan sitten tyrkkäämään kynkät paikalle ja pussit niihin, niin
kohta ollaankin siinä vasta rakennellaan enää ilmalinjat ja sitten tuonne peräkontin puolelle koitetaan saada kompureja ja muut. Tämmöset tulloo tuonne kynkän luokse, kynkän päälle siihen jousilautasen yläpuolelle. Se me tehtiin pikkusen parannettu malli, tästä porattiin noihin nurkkiin reijät, että jos ne männöö vettä, niin se vesi pääsee pois siis sieltä. Nostetaan ne paikalle ja pistetään pussi siihen kanssa paikalle. Seuraavaksi ruvetaan sitten ehtimään lyhempiä takaiskaria, kun tuo on semmosen 10 senttiä liian pitkä. Muuten pääsee tuo pussi pois siltä, jos käyttää renkkaita pois ja auto ilmassa, niin sen pitää saada vähän lyhempi iskari. Ja nämä pussit jää auto ilmassa tälleen. Tai oikeastaan vielä pahemminkin, koska nythän se on tuon pöntön päällä ja iskarin pää on edelleen tuolla alempana. Niin nyt meidän pitää jostain hommata sitten vähän lyhemmät iskarit sinne taakse. On kamperin sääjöt ja on jäykkyyssääjettävät iskarit ja sinne se uppos. Nyt on joka puolella. Sitten vaan otellaan taas vähän lisää osia. Toinen jarrulevy on vielä eteen tulossa. Toista jarrukilippeäkin otellaan eteen, koska minä huomasin, että meillä on 2 kappaletta vasemman puolen jarrukilippiä. Niin oikealle puolelle ei ole sitten yhtään. Ensi viikolla sitten ruvetaan vetämään ilmalinjoja luultavasti paikalleen. Eli siis osa 2 on tulossa ilma-alusta asennuksesta. Tässä oli osa 1, eli se suurin mekaaninen työ. Kiitos Nikolle, kun hitsas mulle etuutolopat. Oli tosi iso apu. Mutta kiitos kun katsoit videon, jätähän kommenttia, tykkää videosta, jos et vielä tilana kanava, niin pistähän viimeistään nyt tilluun se. Me nähdään ensi videolla sitten noitten paineilmalinjojen kanssa. Se on morjes!